No niin, sunnuntaita vaan kaikille. Taas ollaan kennossa jo oltu aamusta asti. Pitäisköhän tähän ruokaa? 3 päivänä tullut paljon syötyä mitään. Saataisko näistä väännettyä jonkunlainen peruna, sipuli, makkara, vihannes, hernemaissi, paprika, laatikko. Laitetaan täältä levyä jo päälle. Levyä kuunia. 200 astetta vaikka. Joo, katsotaas mitä tästä kehkeytyy. Joo, tästä se lähtee. Tästä se lähtee pikkuhiljaa. Vähän makkaraa. Kapanossi on hyvä makkara. Noin. Vähän tosta vihanneksia. Hernemaissia lisää. Makkaraa lisää. Makkaraa. Kaikki siihen. Laitetaan vielä makkaraa. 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 Nami nami makkaraa. Jokohan riittää. Pistäisikö vielä makkaraa? Pistetään kaikki, niin tulee ruokasaa. Näin, nyt on makkaraa. Paketti kapanossia. Pitäis tosta vielä. Pistetään loput. Eiköhän siinä nyt ole tavaraa ihan riittävästi. Sitten laitetaan vielä vaikka kananmuna, maito, jauhe, maitoseos, mihinkä tulee pippuria ja suolaa. Kaadetaan tähän päälle. Joo, joo. Pistetään tästä vähän maitojauhetta tänne. Riittäisköhän toi määrä? Vähän nestettä tohon vuokaani. Ei kuiva. Sitten suolaa. Suolaa. Olisiko joku ton verran? Suolaahan voi aina lisätä jälkikäteenkin. Sitten vähän pippuria. Noin. Pippuria. Sitten sekoitellaan. Sekoitellaan. Mitäs teidän juhannus meni? Lasulla meni ihan suht koht nopeasti taas meni. Torstais lähtien meni olutta ihan riittävästi taas, varmaan pari laatikkoa. Näin. Siinä. Sitten tämä vaan kaadetaan tänne. Noin. Oho, siihen jäi nyt vähän pippuria. Oh, kyllä ne siellä muhii. Joo, ei tähän kai muuta nyt laiteta. Juustohan tuolla olis. Ei nyt laiteta juustoa. Ei muuta kuin uunia.
tunti ja sitten vähän käännellään, sekoitellaan ja annetaan olla vielä toinen tunti, niin tulee kyllä muheaa. Tänään.